Rasmus Ahlqvist siskolta. Terve. Moro. Videoneuvottelulaitteita pidetään aina monesti, että ne ovat kuin kuvapuhelimia ja tänä päivänä tosi tarpeellisia, mutta mitä itse asiassa videoneuvottelulaitteella voi oikaan kaikkea tehdä? No, videoneuvottelulaitteella voi tehdä kaikenlaista, että lähinnä mielikuvitus on ainoastaan rajana siinä. Kun mietitään, mitä kaikkea voidaan saada siihen samaan ympäristöön, niin meidän on mietittävä sitä asiaa siltä kannalta, että se video ja se sisältö on se relevantti asia. Ja voidaan siis toisaalta ottaa videoneuvottelun yhteys useammasta paikasta, yhdistää se yhdeksi kokonaisuudeksi. Mutta jotta me saadaan jonkin tyyppistä relevanttia käyttökokemusta siitä, me voimme myöskin ottaa digitaalista sisältöä ja videokuvamielessä työntää se siihen samaan käyttöympäristöön, käyttöliittymään. Mulla on tässä takana yksi esimerkki siitä. Eli tässä on nyt itse asiassa 4 ruutua, jossa täällä meillä on yhteys johonkin toiselle puolelle maailmaan, missä on näppärästi videokuvaa, meillä on myöskin valvontakamerasta kuvaa, meillä on toiselta videoneuvottelulaitteelta, joka on täällä kiinnitetyssä seinässä. Ja tässä ruudussa me ajetaan sitten digitaalista sisältöä, mikä käytännössä mainittaa. No, nyt me käytämme 4 eri ruutua, jolloin me kukin näistä medioista voidaan kohdentaa omalle ruudulleen. Jos meillä on esimerkiksi 1 ruutu ainoastaan, mikä on se yleisin käyttöalue, niin me pystymme myöskin erityyppisillä layoutilla määrittelemään, että se digitaalinen kyltitys ja se mainosmedia on tietyssä kulmassa, ja sitten nämä videoneuvotteluun osallistuvat tai esimerkiksi valvontakamerakuva saadaan näppärästi siihen sitten käyttöliittymään, niin se on sille käyttäjälle, se on ystävällistä, ja hän pystyy tätä käyttämään. Semmoiset alueet, fyysiset tilat, mihin tätä voisi hyödyttää, on esimerkiksi erityisesti aulatilat, julkiset tilat, jossa on paljon henkilöitä ja jossa on tarvetta yhdistää monta mediaa yhdeksi kokonaisuudeksi. Taivas on ainoastaan tässä niin rajana ja mielikuvitus on ainoa rajoittava tekijä tässä. Joten ei muuta kuin tervetuloa katsomaan lisää näiltä sivulta, muilta sivulta. Suosittelen, että tutustukaa videoihin ja käyttökohtaisuuksiin. Kiitos.